Mun ihan eka vinkki on se, että me otetaan meidän kuviin entistä selkeämpi kohde. Ja sitä kautta se, että me uskaltaisiin rajata siitä kuvasta kaikki ylimääräinen pois. Sitten on mun mielestä hyvä harkita jotain klassista sommittelusääntöä. Älä myöskään aina kuvaa silmien tasolta ja rupea etsiä kuvakulmia entistä aktiivisemmin. Sitten on tärkeää muistaa valita kuvan syväterävyys huolella. Sitten on myöskin tärkeää opetella valotuksen perusteet huolella, eli aukot, sulinajat ja isoarvot ja miten ne vaikuttaa kuvaan. Mutta älä myöskään pelkää tehdä paljon erilaisia kokeellisempia testejä. Testaile myöskin liike-epäterävyyden hyödyntämistä kuvissa. 9. mä suosittelen aloittaa raakakuvien ottamisen. Rupea myöskin tarkkailemaan ja ihailemaan valoa entistä enemmän. Sitten on tärkeää lopettaa kaluston syyttäminen kuvien epäonnistumisesta. Sitten obsessoi kuvan sisältöä, älä tekniikkaa. Muista myöskin asettua epämukavuusalueelle polttovälin suhteen. Käy lisäksi kirjastossa ja tutustu valokuvauksen klassikoihin. Sitten on mun mielestä myöskin hyvä pakottaa itsensä löytää kuvattavaa läheltä. Sanotaan vaikka 10 askeleen sisältä. Rupea myöskin suunnittelemaan sun kuvia entistä tarkemmin. Hae myöskin kuvankäsittelyssä inspiroivia esimerkkejä, joita sä voit sit referoida esimerkiksi värejen puolesta. Pidä suurimmalta osalta horisontti suorassa. Panosta mieluummin objektiiveihin kuin kameraan. Täytä ruutu ja vältä kuvissa semmosia tylsiä kohtia. Hassut värit kuvassa johtuu lähes poikkeuksetta väärästä valkotasapainosta. Rupea käyttää kuvan etualaa entistä vahvemmin sommittelussa. Pidä kameraa aina mukana. Opettele lukea histogrammia. Harkitse yhtä valvoimasta kiinteät objektiivia. Ole varovainen, että sä jumiudut tiettyyn tapaan tai ajattelumalliin valokuvauksessa. Numero 27. Pidä huoli, että sä tilaat kamerakoulun kanavan. Käy entistä enemmän kuvaamassa muiden ihmisten kanssa. Muista, että sä teet tätä vaan itsellesi, eli älä liikaa välitä muiden mielipiteistä. Tarkastele sen kuvia entistä enemmän jälkikäteen ja reflektoi sitä, että miten sä olisit voinut tehdä niissä paremmin. Ota entistä enemmän vaihtelua kuvien välille. Jos mahdollista, niin mene assaroimaan sua kokeneempia kuvaajia. Aloita jonkunlainen taiteilijapäiväkirja. Kuvaa entistä enemmän itsellesi tuntemattomia henkilöitä. Opettele hahmottamaan, että millaisilla ajoilla minkäkin kaltainen liike rupeaa pysähtymään. Pidä huoli, että sä saat valita sopivan tarkennustavan jokaiseen kuvaustilanteeseen. Älä opettele valokuvauksesta kaikkea, vaan keskity siihen, mikä on sun genren kannalta kaikkein oleellisinta. Hanki edullinen manuaalisalama ja aloittele salamakuvauksen harjoittelu. Älä lankee erilaisiin valokuvausvillityksiin. Aloita konkreettinen valokuvaprojekti yhdessä tietystä aiheesta. Älä vertaile ittees somessa muihin kuvaajiin, ketkä on kuvannut sua huomattavasti pidempään. Tee sun kuvista joku fyysinen versio, esimerkiksi kalenteri tai kuvakirja. Muista, että kuvan käsittelyllä voidaan usein antaa kuviin se viimeinen loppusilaus. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta pidä terveellinen balanssi tekniikan ja sit luovuuden välillä. Älä aina kuvaa isolla aukolla, vaan sen sijaan opettele käyttää entistä parempia taustoja sun kuvissa. Oo varovainen sekavalon käytöstä. Älä turhaan pelkää kuvissa kohinaa. Kuvaa entistä lähempää, eli Robert Capaa lainaten, if your pictures aren't good enough, you're not close enough. Muista, että yhden teoksen matkiminen on kopiointia, mutta sit useamman teoksen käyttäminen on tutkimusta. Muista, että sä voit usein vaikuttaa valon suuntaan liikkumalla sen kohteen ympärillä. Tutustu muutamaan yleiseen väriteoriaan ja mieti, että miten sä voit käyttää niitä entistä paremmin sun kuvissa. Ymmärrä, että mitä eroa on tärähtäneellä, huonosti tarkennetulla ja sitten esimerkiksi kohisevalla kuvalla. Muista, että lisävalotus on usein tärkeintä valon suunta, ei niinkään se, että mikä valomuokkain meillä on käytössä. Laita herätyskello aikaisin soimaan ja oo oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Älä vähättele puhelimen mahdollisuuksia kamerana. Älä pelkää käyttää isoja tummia pintoja ja vahvoja varjoja sun kuvissa. Testaa filmikuvausta. Se mukavalla tavalla pakottaa meidät osaamaan meidän perusteet hyvin ja vie meidät ihan valokuvauksen ytimeen. Opettele yhdistelemään erilaisia valonlähteitä luontevasti. Ota HDR-kuvaus sun työkalupakkiin. Pidä huoli sun kuvatiedostoista, niiden järjestyksestä ja varmuuskopioinnista. Anna itsellesi kuvitteellisia kuvauskeikkoja ja kehitä tätä kautta sun portfolioa. Kuvaa arkea ja opettele näkee tavallisia hetkiä entistä enemmän valokuvaajana. Mieti, miten katsojan katse kulkee kuvassa ja paranna tätä polkua. Älä aina koita keksiä pyörää uudelleen, vaan tee mieluummin yksi kuva ja sitten tee siitä
uudelleen erilaisia versioita. Eti itsellesi muutama esikuva ja syvenny heidän töihin ja semmoiseen kuvalliseen ajatteluun. Hae inspiraatio muualta kuin valokuvauksesta. Tärkeissä tilanteissa muista vara-akku, vara-muistikortti ja vara-runko. Tarkkaile kuvan reunoja entistä tarkemmin ja katso, ettei siellä ole mitään häiritseviä elementtejä. Kuvaa samaa kohdetta eri kellonaikoina ja eri vuodenaikoina. Älä välitä kameran megapikselin määrästä. Tee entistä enemmän yhteistyötä muitten kanssa. Kuvaa kuukausi pelkkiä mustavalkokuvia. Älä myöskään ota valokuvausta turhan vakavasti. Pidä hyvä balanssi yksityiskohtien ja sit kokonaisuuden huomioimisessa. Tee tarvittavat valotestit ennen keikan alkuun. Rupee kaikissa tilanteissa ottaa entistä enemmän kuvia. Opettele tunnistaa sun oman kaluston rajat. Henkilökuvauksessa suosi epäsuoraa valoa. sRGB-väriprofiili on hyvä semmonen yleisprofiili ja sit paras nettijulkaisuissa. Sitten myöskin tutki ja tarkkaile ympäristöä entistä tarkemmin kaikissa kuvaustilanteissa. Muista fiilistellä vastavaloon kuvaamista. Muista, että kuvan tummia ja vaaleita alueita voi pelastaa tosi paljon kuvan käsittelyssä. Muista kuvata sun perhettä ja lähimmäisiä. Muista henkilökuvauksessa antaa selkeät ohjeet sille kuvattavalle. Älä jatkuvasti katso sitä kameran takanäyttöä, vaan keskity oikeasti siihen kohteeseen. Opettele kuvan käsittelyssä käyttämään paikallisia säätöjä. Heijastin on yksi helpoimpia keinoja ruveta muotoilemaan valoa. Muista myöskin, että sä et ikinä ole liian vanha oppia uusia asioita. Pehmeämpi valo on usein imartelevampaa. Kovempi valo on piirtävämpää ja asenteellisempaa. Hyödynnä symmetriaa ja toistoa. Aloita haaste, jossa sä kuvaat joka päivä edes yhden kuvan. Pidä huoli, että sä ymmärrät, että missä sulinajoissa kuva tärähtää. Hanki edullisempi kamera ja käytä suhteessa enemmän rahaa muuhun kalustoon. Ota arjessa kuvitteellisia kuvia ilman kameraa. Kaluston kohdalla pureudu syvälle omiin tarpeisiin ja sitten kalustopäätöksiä sen perusteella. Käy ahkerammin erilaisissa näyttelyissä. Tee pieniä irtiottoja kautta reissuja, jotka on pyhitetty pelkälle kuvaamiselle. Muista, että aina enempi valoa ei välttämättä ole parempi. Sitten lopuksi kuuntele vähemmän tämmöisiä vinkkivideoita ja kuvaa entistä enemmän.